Tervetuloa Vetomujien pariin. Ja Teresan autotalliin. Joo, tällä kertaa ollaan nyt täällä. Täällä on nyt taustalla vähän erilaista kalustoa kuin mitä on ollut teidän tallissa. Täällä on ihan oikea ralliauto. Joo, ja se on nyt ihan tuoreeltaan kuule sektorallista saapunut tähän talliin tänä päivänä. Eli maanantaina. Ja jos me nyt huomenna saadaan tämä julkaistua, niin tämä on erittäin tuoretta materiaalia. Kyllä. Tuntuu, että siitä on tosi pitkä aika, kun me ollaan viimeksi nauhoitettu. Siis siitä on tosi pitkä aika. Me tehtiin vaan se minijakso silloin Driftmastersissa Ahvenistolla, mutta sitä ennen... En mä edes muista. Niin. Mutta me ollaan oltu vähän kiireisiä muijia tässä viime aikoina. Ihan pikkasen on vetomujat vetänyt tässä viime aikoina, mutta mehän voitaisiin tähän niin kuin jakson aiheiden lomaan ottaa sitten vähän kuulumisia. Otetaan vähän kuulumisia. Mitä kaikkea on tapahtunut, koska on tapahtunut. On tapahtunut paljon. mutta joo, tänään me puhutaan siis asioista, jotka jokainen autourheilija tietää. Joo. Nämä on semmoisia tuttuja juttuja, tai ainakin me toivomme, että nämä on muillekin autourheilijoille tuttuja juttuja. Me oletetaan, että nämä on samaistuttavia asioita. Kyllä. Pelkäs, että mä osuin teidän ralliautoon, mutta sitten mä tajusin, että se on saattanut osua joihinkin muihinkin asioihin kuin vaan. No ei se nyt onneksi kovin paljon ole kiviin ainakaan osunut, mutta ei se Skoda on toimiva peli. Hyvä. Mutta hei, lähdetään kertaamaan asioita, jotka jokainen autourheilija tietää. Jos miettii niinku sitä kilpailuihin lähtöä, niin tai ylipäätään kauden alkua yleensä, niin mulla ainakin käy niin, että aina kun pitäisi ensimmäisen kisaan lähteä, niin lisenssit ostamatta. Joo. Ja sitten myös se sarjaan ilmoittautuminen. Joo. Niin kuin riftingissä ainakin se on siis tosi aikaisin. Voi olla, että sun pitää ilmoittautua siihen sarjaan. Jääkö viimeiselle minuutille? No välillä mä en edes tajua, että se voi olla jo käsillä, koska se on niinku, musta ainakin jotenkin tuntuu, että on niinku talvi. Ja sitten yhtäkkiä sun pitäisi niinku älytä ilmoittautua johonkin sarjaan. Aktivoitua. Mutta, joo. Mulla on käynyt myös niin, että yksi kilpakumppani Pauli Laakso on laittanut mulle viestiä, että muista ilmoittautua sarjaan. Että kiitos Paulille, että on pitänyt huolta mun ilmoittautumisista, mutta nyt mä oon jotenkin vähän ehkä ryhdistäytynyt. Joo. Ja niin kuin ollut sillä, että kun vuosi vaihtuu, niin sitten mä maksan niin kuin jäsenyyden ja lisenssin ja ilmoittaudun sarjaan ja niin kuin hoidan ja katson, että autolla on vakuutus. Okei, wow. Joo, mä oon vähän niin kuin... Sä oot kyllä todella kartalla joo, mutta en mä aina ollut. Joo. On ollut useita vuosia, että tilanne on ollut huomattavasti huonompi. Joo, koska mulla kävi nyt just silleen, että nyt mä tuossa ajoin juuri pari viikkoa sitten kauden ensimmäisen kisani, joka ei ollut erityisen hyvä kokemus, mutta siihen liittyen niin kun piti ilmoittautua siis tuonne Kartaanikunkkuun, niin siinä kohtaa tajusin tietenkin, kun piti laittaa ilmoittautumista kiireellä, koska sinne oli niin kuin, että vaan 90 kuskia otetaan mukaan, naiskuskia. Ja mieti, 90 naista. Niin, siistiä. Niin siis vaan, mutta siis onhan se ihan sikana naisia. Niin, jep. Ja siinä kohtaa oli jotain yli 80 kuskia ja sitten kauhealla paniikilla rupean laittaa sitä ilmoittautumista ja laitan sinne kaikki auton tiedot ja muut. Ja siinä kohtaa sitten, kun painan sitä ilmoittautumisnappia kitistä, niin sitten huomaa, että niin joo, aivan, mullahan ei ole siis lisenssiä ostettuna ollenkaan. No, ei siinä, menin äkkiä ostaa lisenssiä, kauhea paniikki, että kerkiääkö se tulla täyteen, että pääseekö mä mukaan. Ja ostin lisenssin, ei mitään, menen uudestaan ilmoittautumaan, mutta taas joku error tässä, mikähän homma tää nyt on, että ei mene taaskaan läpi. No, jokkistutkinto vanhana. Ei. Ja se oli mennyt juuri 5 päivää sitten vanhaksi, että aika silleen tipalla oltiin. Ja no ei mitään, sitten kauhealla paniikalla, miten mä nyt saan sen tutkinnon tähän. Ja no en mä nyt pääse ajaa. Ja sitten siellä oli, nykyäänhän on nähtävästi tullut tämmöiset verkkotutkinnot kitiin. Joo. Kätevä. Siitä on kato tovi, kun mä oon viimeksi käynyt sen. Mä veikkaan, että jollain muillakin autourheilijoilla on ollut toi sama tilanne joskus sunnuntai-iltana tai jotain, ja sitten ne on keksinyt tämmöisen ratkaisun, mutta toi on tosi hyvä. Joo, no mutta sitten oli vielä vähän teknisiä ongelmia sen kurssin kanssa, ja mä en meinannut päästä sinne sitten. No, mutta kuitenkin loppujen lopuksi pääsin tekemään jokkistutkinnon ja pääsin sitten ajamaan. Hyvä. No miten se kisa meni? No, sekin... Syvä huokaus. Se kisa olisi voinut olla olemattakin, että mä en päässyt sinne autolla, millä mun piti lähteä sinne.
koska se valitettavasti hajosi. Kisaa edeltävänä keskiviikkona pääsin sitä toki vasta testaamaan, että ihan hirveästi ei sitten testimahdollisuuksia tullut, mutta toki se on nyt Jokkiksessa ihan normaalia, että eihän monesti pääse ollenkaan kokeilemaan. Ja no, sain sitten kuitenkin ystävien avustuksella ajopaikan toiseen autoon, mutta en päässyt sillä sitä ajaa metriäkään tietystikään mitään testiä, koska tämä tapahtui sitä kisaa edeltävänä iltana, että mä sain tämän ajopaikan. Joo. Ja se oli sitten Matikaisen semmoinen Volvo. Ja oli aika haastava auto ajaa, että sitten kun painaa sen kaasun pohjaan, nostaa kytkimen ylös, niin ei oikein tiedä, että mitä odottaa, kun ei ole mitään kokemusta siitä autosta. Ja ensimmäinen kierros sitten päätyi sinne penkan päälle, koska mä en vaan saanut sitä autoa kääntyä mitenkään, vaikka mä kaikin voimin käänsin, mutta se vaan meni niin kuin pulkkavalu sinne leveäksi. Mutta eikö toi ole nyt sitten vaan, että oli yrkkää? Ei. No, ei se. Sano nyt, että oli. No, mä haluaisin sanoa, mutta kun siitä on live-lähetys, niin mä en vitti ruveta valehtelemaan. Mutta siis se ei vaan kääntynyt. Mä en vaan saanut, siis se oli varmasti ihan kuskin syy, mutta kun on vaikea arvioida, että kun on tottunut ajaan autoilla, mitkä kääntyy, niin sitten on vaikea arvioida, että no onko tämä nyt ihan normaalia kuitenkin, että onko tämä ihan kunnossa tämä auto, niin. Vai onko täältä mennyt joku, vetari tai jotain, en tiedä, mutta joo, no se päätyi sitten siihen. No toki se auto ei myöskään ihan käynyt siinä, että oli vähän tehojakin poissa siinä ja toinen lähtö sitten, niin auto kävi jo pikkusen paremmin, mutta sitten kyseinen sama mutka Teresan mutka koitu kohtaloksi. Ja en mä taaskaan saanut sitä sinne kääntymään vähän paremmin, se ei se nyt ihan leveäksi mennyt, mutta sitten joku kilpasisko siinä sitten antoi pikku pusun takapuskuriin, niin sitten se valui vielä vähän leveämmäksi ja siitä meni sitten pari autoa ohitte ja se kisa jäi sitten siihen, että jäätiin siis ihan alkueriin. Mä en tajua, mitä noi alkuerät ja muut on. Siis mä myönnän olevani todella pihalla kaikista muista moottoriurheilulajista kuin driftingistä. Välillä musta tuntuu, että mä oon pihalla driftingistäkin, mutta mut mä en tiedä, miten noi menee. Täytyy tulla sit joskus tutustumaan. Joo, kyllä. Mutta siitä ei kyllä jäänyt siitä kisasta paljon jälkipolville kerrottavaa. Että ihan, olin kyllä niinku silloin kun mä ollut pari vuotta sitten, niin mähän olin siellä siis 4. ja olin A-finaalissa ja näin, niin se on kyllä nyt kaunis muisto vain, että tällä kertaa ei nyt sitten napannut, mutta itse asiassa tuli vähän sellainen olo, että ei hitto, että kantsiko mun edes niinku kokeilla enää. Mitä? Joo. Mitä sä nyt selität? Alko hävettää, siis hävettää. Hei, Teresa, mä voin kuunnelluttaa sulle yhden sellaisen Vetomuijat-podcastin jakson, missä me ollaan sovittu, että kaikki häpeänapit laitetaan nollille. Ja sitä paitsi jokainen osaa voittaa, mutta epäonnistuminen on vaikeaa. Me ollaan puhuttu siitäkin. Totta. Että ehkä mun pitää ruveta kuuntelemaan meidän edellisiä jaksoja. Niin. Jos kerran menee huonosti, niin, no niin. Niin mitä väliä? Niin. Nyt sopit siitä, älä aja sillä autolla, mikä ei käänny. Kiitos. Oikeasti. Joo, mutta pakko vielä sanoa kyllä, että tuolla Jokkiksen naisissa on kyllä oikeasti kovia vetomuijia, koska yleensähän naiset ajaa siis just tolleen, että ne ei pääse kokeilemaan sitä autoa ollenkaan. Mä en kyllä, en mä pystyisi. Niin, vaikka mä sanoin siinä yhdessä jaksossa, että mun hyvä ominaisuus on se, että mä pystyn adaptoitumaan erilaisiin autoihin nopeasti, mutta en noin nopeasti, ei. Kyllä mä mä olisin tarvinnut edes sen yhden kierroksen, että mä olisin tiennyt, että miten mä saan sen auton kääntyä. Joo, ja miltä se tuntuu, miten se käyttäytyy. Ja siis kyllähän kaikki just ohjaus ja jarrut ja kaikki tämmöinen, ei. Joo, mutta tulipahan kokeiltua. Joo, mutta todellakin menet uudestaankin. Okei. Niin. Noniin, selvä. Okei, Krisse, uskotaan. Hyvä. Mutta joo, nyt mä oon siis vähän ryhdistäytynyt myös tuossa kisoihin ilmoittautumisessa, koska aikaisemmin oli aina niin, että kun on sellainen drifting-kuskien WhatsApp-ryhmä, niin sinne tuli aina, että tähän kisaan ilmoittautuminen päättyy tänään kello 23.59. Sitten kello on silloin 10 illalla ja mä oon oikeasti jo niinku käytännössä nukkumassa. Sä oot heppatallilla. Joo, en ole ilmoittautunut. Niin nyt siis mulla on tällä kaudella jäljellä 2 kilpailua ja molempiin mä olen jo ilmoittautunut ja maksanut osallistumismaksun. Mä oon niinku hoitanut kaikki.
Joo. Oho. Ja ikinä ennen en ole näin hienosti asioita hoitanut, että On mä kyllä. melkein niin voisin vähän taputtaa itteeni tuohon No siis olkapäälle. kyllä. Hyvä. Mä en ole koskaan niin kuin, tehnyt noin. Mutta kyllä mua vähän jännitti, koska nythän mä oon koko ajan ollut sillä lailla, että kun kaikki kysyy, että no, et hei, auto toimii hienosti, niin mä en viitti niinku yhtään kehuskella, koska edelleen muistan, että viime kaudella se ei toiminut niinku hetkeäkään. Niin nyt musta tuntuu, että tiedätkö, pilasiks mä nyt vähän tämän, että mä oon maksanut ne No kun osallistumismaksut. tota mä just mietin, niin kuin, tai ei Niin. sitä, että sä pilasit sen, vaan just toi, että mä itse varmaan miettisin just toi, että no katsotaan, onko autoihin ja mä Niin, ilmoittaudun sitten. Joo. niin. Ja kun ei niissä ollut, niin kun ei sitä olisi ollut pakko, että sä voit ilmoittautua, mutta eikä sun ole pakko maksaa ihan heti. Mutta mä olin sellainen, että mä hoidan nääkin nyt, ettei se unohdu. Joo. Niin, että onko mä nyt vähän sellainen niin kuin ylpistynyt tässä, että kun mun auto toimii niin hyvin, niin mä voin ilmoitella itteeni näihin kilpailuihin. Niin, kuin. No ei, mutta toi on varmaan ihan hyvä. On sitä muistettavaa siltikin. Niin on. Kaikessa muussakin. Ja ehkä ne palauttaa ne rahat, jos se hajoaa se auto ennestään. Eiköhän, Niin. eiköhän. Joo, mutta toi on kyllä, se jää yleensä itsellä ainakin sinne ihan viimeiselle, Joo. ei nyt minuutille, mutta viimeiselle tunnille. Ja aika monella muullakin, koska kyllä sinne niitä nimiä aina ilmestyy sitten kummasti. Joo, sepä. Se on vähän sama kyllä niin kuin myös sit noiden kilpailujärjestäjien osalta, että mä välillä toivoisin, että sais aikaisemmin tietää sen seuraavan kauden niin kuin kisat. Että sä voisit suunnitella ja myös sit kertoa niille yhteistyökumppaneille, että hei, mä aion ajaa tätä sarjaa, tässä on näin monta kisaa, te saatte tällaista ja tällaista näkyvyyttä. Joo. Niin sitten välillä on sillä lailla, että ne kisat tulee niin myöhään tietoon, että sitten on niin kuin, että olisi paljon kiva ja toikin, mutta niin kuin budjetti ei vaikka riitä tai aikataulu ei niin kuin natsaa kaiken muunkaan. Toi on totta, jep. Että mitä aiemmin ne tietäisi, niin sen helpompi olisi sit myös osallistua niihin. Totta, kyllä. No, mites sammuttimet? Aina vanhana. Ah, Ei aina, mutta aina kisoihin lähtiessä, ekaan kisaan lähtiessä varsinkin. joo. Aina se on se jännitys. Sitten. Ja sitten jos sattuu olemaan vielä silleen, että ne on leimattu eri aikaan, Mm, kun tuolla on ralliautossa ainakin 2 sammutinta, niin Joo. sit se on niinku kaikista pahin. Joo. Toinen on silleen keväällä ja toinen on syksyllä ja sitten aina jompikumpi. Mutta kyllä mä nyt oon sen jo oppinut, että on parempi, että niissä on se samaan aikaan. Se niin, leima. kyllä. Joo, mähän on tuosta tulipaloasiasta sillä lailla hysteerinen, että mähän niinku kyllä niitä sammuttimia pitää aina olla. Ja Joo, montako sammutinta sulla on? No siis mulla on autossa niinku se sammutusjärjestelmän pullo ja sitten on sellainen perus niinku käsisammutin ja sitten on vielä sellainen toinen käsisammutin, mikä on tarkoitettu etanolipalolle. Okei. Okay. Että mulla on niinku 3 on Joo. siellä autossa. Ja Joo. mähän haluaisin niinku jonkun oman palomiehen mielellään siihen lähistölle koko ajan. Joo. Ja mullahan käytännössä on yksi mekaanikko, niin se on line-upissa munkaan ja sillä on lisäksi vielä 1 sammutin. Eli meillä on mun autoa varten siinä line-upissa 4 sammutinta. Okei, tota mä en ole huomannut kisoissa, että siellä Joo, on vielä. ja sitten yleensä Nikolla on myös vesiruutta siinä, että jos tulee joku pieni, siis useiten se tulipalo mikä on, että sitä kumia on lentänyt pakosarjan päälle ja sitten se palaa siinä. Joo. Tai joku muu tämmöinen, että sitä kumimujua pyörän kaarissa se syttyy palamaan. Niin sehän kannattaa mieluummin siis sammuttaa sillä vesiruutalla, kun Aivan. No ruveta niitä tietysti, niin, joo. niin sitten mulla on tällainen oma henkilökohtainen palomies siellä paikalla. Hyvä niin, mieluummin näin päin. Joo. No mitäs sitten sulla noi kisapapereiden lukemiset? No tietysti niin kuin driftingissä, varsinkin nykyään kun me saadaan se simurata yleensä 2 viikkoa ennen kisaa, ja silloin me saadaan myös ne arvosteluperusteet, niin niitähän mä mielelläni luen ja ne kiinnostaa mua. Mutta sitten ne kaikki muut, mikä on joku monta sivua kilpailijaohjetta tai sääntöjä tai näitä, niin ehkä vähän sellainen hyppelehtien luen. Joo. Ja mä muistan siis joskus kauan sitten oli Seinäjoella yksi kisa, missä oli siellä piilotettuna sinne kuljettaja tai sinne kilpailijaohjeeseen joku lause, että jos luet tämän kohdan, niin tule sanomaan ohjaajakokouksesta jossain niin kuin tästä, niin saat palkinnon. Niin Wow. mä olin ainut, joka oli lukenut sen kohdan ja mainitsi sen. Mitä Joo. sä sait? En mä muista, siis varmaan jonkun limun tai jotain, mutta Hei, siis mahtava. Noitahan kilpailujärjestäjän pitäisi oikeasti laittaa niin vähän tommosia, piilotella sinne. koska mä oon luokattoman huono siis Joo. noissa kisapapereiden lukemisessa. Mä luen ne siis, aikaisintaan edellisenä päivänä, joskus ihan sinne kisoihin lähtiessä matkalla. Joo. Että siitä kyllä niin kuin, Joo, sit välillä siitä kyllä ärsyttää. satakutia itselleni. Niin.
Joo, sitten tulee itselle vähän sellainen, niin kuin, että hävettää kysyä sitä asiaa, kun tietää, että tämä todennäköisesti lukee siellä ohjeessa, ja nyt käy ilmi, että mä en ole lukenut sitä. Mutta sitten kun sä tarvitset tiedon nopeasti, niin on semmoinen, että en mä ehdi nyt ensinnäkin etsiä sitä juttua ja lukea ne kaikki sivut. Mutta joo, pitäisi niin kuin paneutuu enemmän. Mutta sitten meillä on myös tietysti, kun Juha ja Mastersia ja ne kaikki jutut tulee englanniksi ja mä luen ne niin kuin sen puolesta, niin sitten mä luen niitä aika paljon ja ne on yleensä niin kuin sisällöltään sitä samaa. Aika samaa, jep. Niin. Sepä se. Mutta kuuluu asiaan. Joo. Mutta jos niin miettii, me tultiin tosiaan eilen sektorallista, niin sinnehän oli siis joku 150 sivua jotain VRCn papereita, mitä piti niin sisäistää. Ja... Hei, montako osallistujaa sektorallis oli? Niin kaikki ne luokat? En mä tiedä. Paljon. Olisiko siellä, vetomiehet ja nämä VRC-luokat on niin erikseen, että mitähän siellä olisi ollut VRC. Ollilla oli numero 70, että ei siellä nyt hirveästi niin VRC noissa luokissa sen enempää ollut, ja olisiko jotain saman verran ollut vetomiehissä. Vetohenkilöissä. Niin. Niin, just niin, kiitos. Okei, mä jotenkin ajattelen, että niitä on niinku 1000. Ei. Joo, mutta se on vaan niin megaluokan tapahtuma niinku siis yleisöllisesti ja muuta. Joo, mutta siis se, niinku se määrä, mitä kaikkea sinne piti oikeasti opiskella. Itse katsoin vierestä, en lukenut niitä papereita, mutta se, että mitä Olli ja Laura sinne mennessään, niiden piti niinku sisäistää jo monta viikkoa ennen sitä tapahtumaa. Niin siis se oli massiivinen määrä tietoa. Varmasti, joo. Ja sitten kun kaikki on ihan supertarkkaa, niin musta tuntuu, että mä olin jo ihan uupunut ennen kuin se ralli oli edes alkanut. Oi ei. Niin kuin ihan vaan siitä vierestä katsoessa. Joo. Että kun mä sanoin, että mun tavoite on joskus ajaa siellä MM-rallissa, niin nyt kun mä näin sen, niin mä oon vähän silleen... Ai et ei ehkä. Totta kai ei jaksa. Totta kai sä ajat siellä. Joo. Katsotaan. Itse asiassa se on nyt mahdollista jopa tällä autolla, koska tähän tuli lisää KV-luokitusta 3 vuotta tällä R5. Noniin. Niin se on mahdollista, koska tämän piti olla niin kuin nyt tavallaan viimeinen vuosi, kun tällä voi ajaa kansainvälisissä kisoissa, mutta se jatkuu nyt, niin on vielä 3 vuotta lisää aikaa. No, mutta miksi et sä sit ajaisi sillä? No, katsotaan. Joo. Katsotaan. Siistii. Mä tuun sit kannustaa. Hyvä. Satut kartturiksi. Mä veikkaan, että sä haluat jonkun paremman kartturin, mutta siis mä tulen erittäin mielelläni. Joo, kyllä. Ehkä mä tarvin jonkun. Mutta ota joku mieluummin, joka tietää. osaa. Joo. Tietää, mitä tekee. Joo. Menee sekoiluksi. Niin, menee hihittämiseksi. Tai itkimiseksi. Niin, no joo, en mä tiedä haittaako sekään sitten, mutta ehkä niinku tollasessa kisassa voi olla, että voisi keskittyä ja sillä lailla ottaa niinku asian tosissaan. Kyllä. Joo. No mitä, oliko sektorallissakin 90% ajasta odottelu? No kyllä siellä aika paljon odottelua oli. Joo, totta kai siis noi kuskithan ajoi ihan hulluja määriä, mutta meille tietysti meille huoltohenkilöille, niin kun siinä oli vain muutama huolto, niin tosi paljon meillä oli odottelua, mutta siellähän oli siis, nehän ajoi, oliko se 9 erikoiskoetta, kun ne ajoi siis päivässä. Toisena päivänä oliko niitä sitten 8, mutta siis ihan mieletön määrä. Ja se on ihan crazyä. Sitä on kyllä siistiä, että siellä oikeasti saa ajaa niin paljon. Siellä saa ajaa kyllä todella paljon. Et vaikka mä en halua vaihtaa lajiin, mutta niinku toi on semmoinen, mistä mä oon kateellinen. Joo, mutta kyllä niinku jos miettii jotain sprinttiä, niin kyllähän siellä on niinku tosi paljon sitä odottelua. Että kyllähän se suurin osa siitä päivästä oikeasti menee siihen venailuun. Kun sä ajat sen vaikka sprintissä 2 kertaa sen, mitä se nyt on, 5-6 kilsaa, niin sä vaan odotat sitä vuoroa. Tai sitten sä käyt kiertää sitä rataa. Et se on sitä ajamisen venailua. Niin. Ja driftingissä kanssa nyt, mitä varsinkin tuolla SM:ssä. Niin... SM:ssä on siis ihan älytöntä, niin kuin nytkin Pesämäellä. No torstai on treenipäivä, että silloinhan me nyt saadaan ajaa. Joo. Mutta sitten perjantaina me ajettiin ekan kerran joskus iltapäivällä 3. Ja siis se on puoli tuntia se treeni. Niin. Ja siinä on siis, mitä meitä oli, melkein 20 autoa per ryhmä. Niin jos nyt ajattelet, että se yksi suoritus kestää sen 30-40 sekuntia ja sitten minkälainen se lähetystahti on ja joku ehkä ajaa ulos ja tulee yhdet öljyt, niin sä
voit saada sen 1 tai 2 vetoa yleensä siinä Juu. treenissä, että sä odotat koko päivän, sit sä ajat sen 1 vedon, sit sä ajat ne 2 laitteluvetoa ja sit se on siinä. Joo. Ja sitten seuraavan päivän sama homma, sä taas odotat koko päivän. Ja sitten meillä oli kans niinku kaavioon varten, oli 0,5 tuntia per ryhmä sitä treeniä, niin mä olin vienyt auton siis 40 minuuttia ennen sen treenin alkuun sinne jonoon, niin mä olin jonon ensimmäisenä. Mun ekas vedos hajosi vetari, no sit varikolle se onneksi saatiin nopeasti vaihdettua, niin mä kerkesin vielä mennä uudestaan, niin sit mun lähti rengasvanteelta ja sit se treeni aika loppui. Kiva. Eli mä menin siis kaavioon, niin kun aloitin sen tärkeimmän osuuden siitä kilpailusta niin, että mulla ei ollut yhtäkään treenivetoa. Kiva. Aivan. Joo, että se, että sä oot sit niinku toissapäivänä ajanut reeniä, eli silloin torstaina, niin se ei siinä kohtaa paljon lohduta, kun on se tärkein hetki käsillä. Kyllä. Ja sä et ole voinut harjoitella yhtään. Niin kuin mä ymmärrän myös järjestäjiä siinä, että niille on parempi ajattaa niitä 2 luokkaa, että Pro 2 ja Proota. Tuolla kyllä nyt 115-120 kuskia. Niin kuin, että onhan se varmasti taloudellisesti kannattavampaa, mutta sitten meidän kuskien näkökulmasta siinä on kyllä tosi paljon huonoja puolia. Joo, siis siellä Hyvinkäällä, kun olin viimeksi sun kisoissa. Ei, itse asiassa, missä mä olin? Ahvenistossa olit viimeksi. Joo. Niin, mutta SMS olit Hyvinkäällä. Joo. Huomaa, että on ollut vähän pitkä tämä kesä, kun ei meinaa enää muistaa, missä on ollut, mutta siellä mä taisinkin sulle sanoa, että tämä on ihan minun henkilökohtainen mielipide, mutta toi konsepti ei ole kyllä kovin järkevä. Ei, siis... Että se odottelu, siis on ihan järkyttävää se odottelu. Siis silleen, että niinku, kun sä menet sinne kilpaileen, niin sit sun pitää tavallaan niinku ladata ittees niinku sinne iltapäivään asti. Ja sitten ne venyy sinne niinku ihan iltaan saakka. Ja sitten niinku, sä oot siellä niinku tosi monta päivää odottelemassa. Kyllä. Et mun mielestä toi on mennyt jo niinku ihan nextille levelille. Että kuitenkin niinku, jossain rallissa ja sprintissä se on kuitenkin silleen, että sä yleensä pääset kuitenkin niinku aamupäivän aikana starttaamaan. Niin ja sitten kun sä joudut maksaa, niin se aika mitä sä oot siellä, niin totta kai se myös maksaa, koska sä oot pois töistä ja sun mekaanikot ja kaikki on pois töistä. Niin sun pitää syöttää siellä niin ja sitten te vaan ootte siellä odotatte, että te ette niinku tee mitään järkevää, että sen kaiken mitä te teette, niin pystyisi tehdä yhdessä päivässä. Niin pystyisi, joo. Mutta siis joo, mä totta kai haluaisin, että olisi paljon treeniaikaa, koska se kehittää kuskeja ja sitä laadukkaampaa driftingia yleisö pääsee sitten seuraamaan, kun me ollaan niin kuin voitu myös harjoitella. Ja silloin yleensä sun ei tarvitse niin paljon riskeerata, koska sä oot päässyt niin kuin kokeilemaan ja testaan. Ja olisi kiva justiin kokeilla erilaisia asioita, että nytkin onneksi me oltiin siellä pesämällä sen verran ajoissa, että mä olin ehtinyt jo niin kuin kokeilla pari eri välitystä ja vähän muutella rengaspaineita. Mä jo tiesin, niin kuin, että miten mä lähestyn tätä niin kuin rataa, mutta joo, sitä odottelua on tosi paljon. Ja itse asiassa Hyvinkäällä mun mielestä meillä oli se hyvä puoli, että me ei yövytty siinä varikolla. Niin se toi vähän siihen, että sä pystyt olla muualla. Mutta sitten nytkin Pesämäellä, kun me oltiin siinä varikolla yötä, ja sitten se Pro 2 alkaa ajaa aamulla 8-9. Ja niin kuin yli 60 driftingiautoa pistetään siinä tulille. Niin siis ethän sä nyt muutenkaan tietenkään varmaan nukkuisi pitkään. Mutta tiedätkö, niin kuin, että sit sä heräät ajois kuitenkin ja sit sä vaan odotat. Ja kyllä mulla ainakin niinku sen verran on sitä kisajännitystä, että on koko ajan vähän sellainen huono olo. Semmoinen etova. Ei saa syötyä. Ei saa syötyä, ei pysty keskittymään mihinkään, on vaikea olla paikallaan. Ja sä oot semmoinen niinku koko ajan semmoisessa hyperaktiivisessa tilassa. Ja sä vaan odotat sitä iltapäivää. Niin se on kyllä, se on. Niin en mä tiedä, onko toi niinku yleisönkään kannalta kauhean järkevä systeemi. Niin, en mä tiedä, sittenhän ne voi toki valita, että ne tulee katsoa sen ekan luokan tai tokan tai jaksaako ne olla koko päivän tai niinku miten, mutta siis onhan se niinku tälleen kilpailijan näkökulmasta, mä toivoisin, että tuohon tulisi muutos, koska siis kuuluu lajiin, että niitä teknisiä ongelmia tulee, mutta jos sulla on niinku kilpailupäivän aikana 0,5 tunnin slottitreeniä, niin siinä ei kyllä saisi sattua sit mitään, että muuten käy noin niinku. Nyt kävi, että sitten se on 0 treenivetoa ja sitten mennään ajan kilpaa. No, mutta sehän meni silti hyvin sulla. Se meni silti hyvin, että mä olin 5, mikä on nyt sitten tämän kauden paras tulos niin kuin SM:ssä. Hyvä. Se oli hyvä, joo. Siellä kohdattiin nyt uusia ongelmia, kun vaihdettiin siihen pitävämpään renkaaseen, mikä
toi kyllä sillä lisää vauhtia ja semmoista Joo. räväkkyyttä siihen ajamiseen, mitä... Se oli kyllä, videosta näki kyllä. Joo. En ollut itse paikalla, kun olin siellä ralleissa, niin näytti kyllä videolta tosi hyvältä. Joo, ja oli niinku kiva siis silloin, kun mä halusin jonkun neutraalin tavan lisätä sitä pitoa, että ei muuteta niinku alustasäädöillä auton käytöstä, vaan niinku lisätään vaan renkaalla pitoa, niin se oli kyllä oikea ratkaisu, että vaikka sain myös toisenlaisia mielipiteitä aiheesta, että ottakaa ensin kaikki niinku irti siitä NS-auton alustasta sillä vanhalla renkaalla. Okay. Ja sitten taas mä itse halusin tehdä päinvastoin, että pitää sen auton setupin niinku mahdollisimman ennallaan, että sen käytös vaikka entris- ja puolenvaihdoissa pysyisi niinku samanlaisena, mutta sitten vaan lisätään renkaalla pitoon, niin se oli kyllä mulle oikea ratkaisu, että kannattaa aina vaan junttina pitää päänsä. Kyllä. No mutta itse asiassa tästä päästäänkin yhteen aasisillalla yhteen asiaan, mikä meillä tällä listoilla oli, että aina löytyy joku, joka tietää paremmin, että miten olisi pitänyt ajaa tai autoa säätää. Joo. Mutta nekin on, niinku, varsinkin tämmöisessä tyylilajissa, niin sehän on aika henkilökohtainen asia, koska on erilaisia ajotyylejä ja sä haluat ehkä myös niinku, ajaa eri tavalla. Sulle itselle voi joku toinen asia olla tärkeämpi kuin toiselle toinen, että kyllähän meidänkin lajissa niinku, mä haluan ajaa tosi tarkasti ja mulle ajolinja on tärkeä. Mä haluan, että se on siistiä se ajaminen ja sitten moni muu haluaa ensisijaisesti, että niillä on paljon vauhtia ja niinku, aggressiivisuutta ja semmoista räväkkyyttä. Että niin voi keskittyä niin moniin eri asioihin, niin sitten ehkä haluaa siltä autolta ja sitä kautta sen säädöiltäkin vähän erilaisia juttuja. Että aika vaikea on tulla niin kuin jonkun toisen, varsinkaan ihan vaan yleisöstä katsomalla, niin sanomaan, että miten sitä autoa pitäisi säätää. Mutta ainahan niitä mutta siis penkaltahan löytyy aina ne kovimmat kuskit. Joo. Näinhän se on. Siis arvosteleminenhan on helpoin osuus aina. Niin on. Mutta kyllähän sitä niinku itsekin aina niinku sillai katsoo, että niinku arvioi sitä. Ei välttämättä arvostele, mutta arvioi, niinku, että miten sitä itse olisi ehkä tullut. Niin, totta. Eikä sillä lailla, että olisin tullut paljon kovempaa, vaan niinku ihan sillai, niinku yrittää vähän miettiä, että miten olisi voinut suoriutua. Niin, kyllä. Joo, ja siis jossain kommenttikentissähän nyt siellähän varsinkin on niitä, jotka tietää, miten olisi pitänyt ajaa. Joo, mä muistan, mä laitoin joskus mun inkaari johonkin TikTokiin. Se oli virhe. Siis sinne tuli kaikkia. Mä ajoin silloin Hondalla, etuvetosella tietenkin, niin että mitä sä vatkaat tota rattia koko ajan, että pidä ratti paikallaan tai jotain. Kun etuvetonenhan on semmoinen, että kun sillä ajaa urassa, niin sitä on vähän niin kuin pakko silleen, tai en tiedä pakko, mutta ainakin minä tein niin ohjata. Niin, no, eikö se vähän, jos siinä on yhtään pyrkyä, niin sehän sellainen veteleekin se keula. Niin, en mä nyt vitti niin lopettaa ajamistakaan, mutta TikTokki tiesi paremmin. Totta kai se tiesi. Joo, mutta kyllähän mullakin siis YouTube-videoille tulee jonkin verran, kun sinne pystyy sillain anonyymisti kommentoimaan. Pystyy vai? No joo, siis sähän voit tehdä tili, mutta se voi olla ihan mikä vaan. Joo. Niin. Mutta vähemmän nyt siis niin kuin Instagramissa ja Facebookissa, niin yleensä siellä ihmiset on sillä kun ne on omalla nimellään pääsääntöisesti, niin ne on vähän fiksumpia ne kommentit, mutta YouTube on sellainen, mihin voi tulla vähän sellaista. Joo, musta tuntuu, että TikTokki, mutta sä et ole siihen sekaantunut. Ei, siihen mä en lähde. Niin se on semmoinen madonreikä, että joo. Ei kannatakaan ehkä. Joo, mutta sitten yleensä ne, jotka on itse ajanut ja mitä enemmän ne tietää, niin sitä niin kuin hyvän tahtoisempia ne kommentit on. Niinpä. Niin mutta sitten yleensä semmoiset, jotka on tosi niin kuin omasta mielestään päteviä, niin sit niistä kommenteista helposti paistaa se, että okei, sä et ehkä ole itse tehnyt tätä. Ja osa niistä ei varmaan edes pääsisi sillä kilpa-autolla niin kuin liikkeelle. Jep. Missä ei sinänsä ole mitään pahaa, koska sekin pitää opetella se, niin kuin, mutta sillä lailla vaan, että ymmärtäisi, että jotta tähän asti on tultu, niin jotain pitää niin kuin ehkä osatakin ja joskus onnistuu jossain ja oppii matkalla. Jep. Mutta se täytyy mainita, että oli todella fresh tuolla Pesämäellä, että muutama mies tuli sanoa mulle, että en uskaltaisi vetää tuohon mutkaan noin lujaa sivuluisuus. Toi on kyllä fresh. Se oli. Joo, se oikein, hyvä. Niin kuin hyvä. Toivottavasti he kuuntelee tätä. Toivotaan, joo. Hienoja herrasmiehiä. Joo. Koska tosi paljon mulle tulee sitä, että
ei naisilla riitä niinku uskallus ja sä et ole tarpeeksi rohkea ja siksi sä et voita, kun sä et ole rohkea ja sä oot liian nössö ja sitä Tai sitten niinku meillä tietysti riftingissä, kun ajetaan chasea ja pitää ajaa lähellä sitä liidiautoa, niin sitten on vaan sillä, että sulle ei riitä uskallus mennä lähemmäs. Sillai, no vitsi, kun te niin kuin kokeilisitte joskus ja ymmärtäisitte, että se ei ole kyse siitä, että uskallatko sä tai haluatko sä, vaan niin kuin, että jos vaikka entrissä sun ajoitus on pielessä, niin sä et enää yksinkertaisesti pääse siihen lähelle. Näin. Tai jos sen kaverin auto on nopeampi tai sillä on leveämpi rengas, niin kuin kun meidänkin SM-sarjassa mä ajan 265, eli jotkut ajaa 285 ja niissäkin on niinku erilaisia. Et meillä ei ole niinku yksi ainut rengas, jolla voi ajaa. Ja sitten tietysti autojen niinku vetopidot ja alustageometriat ja kaikki, niinku, että niitä eroja on niin paljon. Että se ei ole kyse siitä, että mä en uskalla mennä lähemmäs. Tai halua. Niin, mä kyllä haluaisin, mutta välillä mä en vaan niinku pääse. Joo. Ja siis tällä hetkellä mun heikkous mun mielestä on se lähtökiihdytys ja se entry. Että jos mä onnistun niissä, niin sit mä kyllä yleensä niin pystyn olla siinä chaseissa lähempänä. Mutta sitten jos mä jään yhtään paikalleen sutimaan, niin et sä enää, niin kuin, no okei, sit sä voit oikoa jonkun mutkan ja pilata sun ajolinjaa ja rytmiä ja kaiken. Niin, mutta sitten se vaikuttaa taas pisteisiin. Niin. Et kyllä sä voit uhrata jotain ja päästä lähelle, mutta niistä tulee aina vähän sellainen, että ei jaksa edes vastata, kun kai te nyt ymmärrätte, että jos mä nyt uskallan yleensäkin ajaa riftingiä, niin kai mä nyt uskallan myös mennä lähelle. En mä siksi jää sinne kattelemaan kauemmas, kun mä en uskalla mennä. No niin just. Ja hei, hyvä kun sä nyt sanoit tämän. Hyvä. Niin. Mutta kun toikin on sellainen, että mä monesti ajattelen, että kaikki nyt niinku tajuu tämän. Ei tajua. Ai joku oikeasti ajattelee, että toi jäi tonne kauemmas, kun se ei uskalla. No kato, kun kaikki tietää, että sä rakastat sun autoa niin paljon, niin sitten ne varmaan ajattelee, että sä et voi mennä lähelle, jos se vaikka osuu. Voisiko se olla noin? En tiedä. Niin, no ehkä, mutta periaatteessa mitä lähempänä sä oot, niin sitten jos te osutte, niin, kun pahintahan on se, että jos te olette ensin kaukana ja sitten bacham, te olette tosi lähellä. Totta. Kun se, että jos sä olisit alusta asti tosi lähellä ja se siitä vähän osuu, niin eihän se niinku, ei siinä käy yleensä kuinkaan. Mielenkiintoista. Mä en tiedä, että sä saat tuommoista kommenttia. Joo. Mutta siis Pesämäellä nämä herrasmiehet, jotka tuli sanoa, että kova muija, kun vedät tuohon 135 taulussa pelit vinoon, niin se oli fresh. Todella. No noista sanomisista, niin autourheilijathan kohtaa monia ärsyttäviä sanontoja. Ja yksi niistä älä sano sitä, älä sano että sitä. Se on vaan peltiä. Mä ajattelin, että sä sanot sen toisen, sen vielä ärsyttävämmän. Tää on motorsporttia. Joo, se on sitä motorsporttia. Ja sitten kolmas vielä. Uutta motokoukkuu. Ei sanota riftingissä. Eikö? Ei. Ai jaa. Toi on joku rallijuttu. Okei, se voi olla. Joo, mutta siis ensinnäkin niin toi vaan peltiä. Niin siis se ei ole vaan peltiä. No ei todellakaan. Sulle ei varsinkaan. Siinä on aika paljon rahaa kiinni ja vaivaa, aikaa. Niin ja siis se on mun rakas ystävä. Sillä on sielu ja me mennään yhdessä ja koetaan näitä upeita asioita. Se ei ole mitään peltiä. Niin. Eikä se ole pelkkää rahaakaan, Teresa. Se on mun kallein aarre. Tää jaksaa aina mua naurattaa. Oikeesti mä oon siellä kisapaikalla, sit mä käyn vaikka vessassa ja mä tuun takaisin meidän varikkoa kohti ja sit mä oon sellainen, mun auto, se on niin hieno ja ton auton ansiosta mä saan olla täällä ja näiden ihmisten kanssa ja mä saan kokea näitä asioita ja toi auto, tiedätkö, se on kaiken keskipiste. Ne. Toi on kyllä siis, susta pitää kuvata nyt sellainen dokumentti, mitä näistä vähän erikoisemmista ihmistä kuvataan, missä ne menee sen Eiffel-tornin kanssa naimisiin, niin susta pitää... Voinko me mennä mun auton kanssa naimisiin? En mä tiedä. Suomessa ei varmaan voi. Niin, vielä. Onko joku maa, jossa mä voin mennä? Täytyy kysyä nyt tekoälyltä. Nyt mä en tiedä vastausta tähän. Joo. Mutta siis mietin nyt, onko sulla sillä, että kun sä oot ajanut jonkun kisan, niin sitten sä ne seuraavat päivät vaan katot niitä videoita ja kuvia siitä sun autosta? No riippuu miltä se näyttää.
sen kisan jälkeen. Tää lähtee ihan lapasesta. mutta no siis totta kai mä katsoin, jos on jotain vauhdikkaita kuvia, semmosia niin kuin hienoja, jos on vaikka vähän niin kuin jotain, joku pieni niin kuin sladi tai joku hyppy tai silleen, niin kyllä mä sit katon. Mutta mä katon ehkä sitä, niin kuin sitä tilannetta tai sitä, niin kuin sitä vauhtia, en välttämättä niinkään sitä autoa. Jännä. Mä katon kyllä sitä autoa, on sellainen... Mutta siis ei mulla myöskään ole ollut tollasia niin kuin, tiedätkö, täysin niin kuin teipattuja, yliteipattuja autoja, että ei niin, ne ja ollut semmoisia niin kuin karkkeja. Sun ultimaattinen unelma-auto. Niin, no tää on kyllä. Niin, no mieti, sulla voi kehittyä tähän nyt tällainen suhde. Niin, totta. Pääsen mä kaasoksi sitten. Mä oon jo naimisissa. Mutta jos sä voit mennä tämänkin kanssa. No niin, okei, eteenpäin. Eteenpäin, mutta niin, ne oli ärsyttäviä sanontoja. Ja se on sitä motorsporttia. Ei se oo. Motorsportti on sitä, kun se auto toimii Niin. ja sä saat soittaa menemään ja elämä Kyllä. hymyilee. Totta. Niin. Se on motorsportti. Se on. Ja se on mielenterveysteko. Koska nyt jos joku ajatteli, että mut pitää viedä johonkin hoitoon, niin ei tarvii. Se auto hoitaa mun mielenterveyttä. Joo, eteenpäin. No onko sulla ikinä sillä lailla, että sä salaa toivoisit, että se kilpailu peruuttaisi tai siirrettäisi, kun kaikki on vaan niinku ihan kesken tai levällään ja aika vaan niinku loppuu kesken ja on kiire ja väsyttää? No siis musta tuntuu, että se kesä ja se kausi loppuu aina sillain kesken. Niin kuin, tiedätkö, että ensin sä koko talven odotat ja sä kuvittelet, että tässä on aikaa ja mä oon valmistautunut. Ja sit mä ainakin oon aina, niin kun edellinen kausi loppuu ja sitten seuraavan talven aikana, että nyt ensi kesänä mä suunnittelen kaikki somesisällöt paremmin. Ja mä käsikirjoitan valmiiksi ja mä teen aikatauluja näin. Ja sitten yhtäkkiä mä huomaan, että on elokuu ja mä en ole kerinyt tehdä mitään, koska tää on ollut ihan pelkkää hulabaloota tää koko kesä. Joo. Siis siitä, kun se kausi alkaa, niin sehän tuntuu siltä, kun saisit jonkun luotijunan kyydis. Ja kaikki asiat vaan niinku, ne vaan tulee ja tapahtuu ja sit sä yrität selviytyä. Joo. Niinku, ja sitten yhtäkkiä on lokakuu ja masentaa. Niin. Että se vaan meni. Se oli siinä. Niin. Että se on ehkä niinku, se kesä on, no tietysti kun rallis voi ajaa ympäri vuoden, Jep. niin se on ehkä niinku, Melkein. Niin. Mut mulla ainakin on se, että välillä toivoo, että oispa tässä välissä nyt edes 1 viikonloppu. Niin. Että kerkeisi niinku just vaikka käydä se auton kunnon läpi tai käydä ajaa joku treeni tai vaikka niinku levätä 1 päivä. Tai, niinku, Niin, ajattele. Niin. Et sit kun on niinku, mutta en mä niinku tietysti niitä kisoja on niin vähän, niin mulla on varaa toivoa, että se kisa peruttaisi. Niin. Niin kuin niitä on se 5. SMS on 4. Ai niin. Niin, totta. Niitä on kyllä vähän. Niin. Joo. Jep. No mulla oli ehkä semmoinen kyllä, niin kun miettii tuota kartaani kunkkua, että mä olisin toivonut, että se olisi niin kuin ollut vaikka viikko, jos olisi ollut mahdollista. Ei ollut tietysti, kun oli tämä sektoralli, mutta niin, jos olisi ollut mahdollista, että se olisi ollut niin kuin viikko väliä, että mä olisin päässyt kokeilemaan sitä autoa. Niin. Mun täytyy kyllä siis, sä oot kyllä rohkea, että sä vaan meet, niinku, että sä et ole kokeillut sitä. No, mutta se oli ihan kauheeta. Jos ei se käänny, niin kai se nyt on kauheeta. Sitten mä vielä siinä haastattelussakin aamulla vielä sanoin, että mä oon sopinut itseni kanssa, että mä pistän itteni tänä vuonna epämukavuusalueella. Tämä on yksi osa sitä. No joo, todellakin on. Mutta silti, kyllä mä nyt silti niin kuin halusin voittaa, mutta ei se nyt tällä kertaa sitten. Niin, mutta kun se on puolet kuitenkin, siis on se auto. Eihän nyt kukaan, vaikka sä olisit maailman paras, niin jos ei se auto toimi, se ei toimi. Niin, mutta siis kyllähän siinä nyt olisi ollut, niin kuin, että jos oikeasti olisi pystynyt ja osannut ajaa semmoisella autolla, niin olisi siinä nyt varmaan joka rötää. No niin. Niin. No joo. No niin. Se oli siinä, eteenpäin. No mitäs hei, katsastus. Onko sulla semmoinen kokemus, että katsastus alkaa aina penkin heiluttamisella? No ainakin hyvin usein se alkaa sillä. Mutta se voi olla myös ihan hyvä. Meillä itse asiassa kerran oli vähän. Penkkilöysyllä? Joo. Okei. Että tavallaan ihan hyvä, mutta se on kyllä, musta tuntuu, että se on aina. Vaihteleeko teillä se, että kuinka niin kuin, tarkka ja tiukka se katsastus on? Joo.
Joo. Siis jotkut on vaan just silleen, että se on oikeasti se penki heilutus. Ja juu, eiköhän se ole hyvä. Ja katsoo tyyliin ajovarusteet silleen päällisin puoli, ehkä niin kypärään sillä nopsasti Joo. vaan. Ja se on siinä. Ja Joo. sitten taas jossain katsotaan niin kuin tosi tarkasti. Joo. Joo, SMS katsotaan niin kuin varsinkin alkukauden kisoissa tietysti niin kuin tarkemmin. Joo. Ja sitten jos siihen autoon nyt ei ole tullut mitään muutoksia, niin sitten voi olla vähän nopeampi se katsastus niin kuin Joo. loppukaudesta. Mutta sitten esimerkiksi Drift Mastersissa oli sillain, ne katsoi sitä autoa ja sillain, joo, sähän oot ollut tällä autolla täällä aikaisemminkin. Mä oot, joo, oot sä muuttanut mitään? En. Okei. Oikeesti? Joo, siis ei, se katsastus oli siinä? se oli siinä. Ne katsoi, että tuulipellissä ei ole reikiä. Ja näin, okei, sulla on sammuti. Joo, hyvä. Ja sitten tarra. Se oli näin. Mutta sitten se Puolan kisa, missä mä olin siinä Puolan sarjassa ajan villilkortilla, niin siis sehän kesti varmaan 2 tuntia, Oikeesti? kun ne katsasti sitä mun autoa. Joo. Ja sinnehän piti toimittaa siis etukäteen kaikki niinku, kaikista sun ajovarusteista, sukista, hanskoista, haalarista, alusasusta, kengistä, kaikista hupusta, joka asiasta niinku ne sarjanumerot Joo. etukäteen. Ja sitten ne vertas siellä niitä ja tutki kaikkia. No mun kypärähän ei käynyt, kun se on teipattu. Ja pitää olla alkuperäinen pinta näkyvillä. Ja sitten siinä autossa oli siis kaikkea, mitä niin kuin en mä osannut edes ajatella, kun nyt kuitenkin tuolla autolla tollasenaan on ajettu. Niin kuin mä oon ajanut sillä jo paljon. Ja justiin Mastersia, mitä mä oletin, että jos se siellä menee läpi, niin kyllä se menee täälläkin. Jep. Mutta ei siis kaikkea. Ja sitten siellä oli semmoisia, mikä oli tämä ehkä just, että jos mä olisin lukenut sen 50-sivuisen paperin, niin mä olisin tiennyt, että mulla pitää olla kuljettajan saatavilla semmoinen leikkuri, millä sä voit leikata turvavyötä. Joo. Ei missään muualla riftinkikisoissa tarvitse olla tollasta. Ai jaa. Joo, mutta siellä piti olla. Ja sitten kaikki siis ne sammutusjärjestelmän, niin ne katsoi niinku sen kyseisen sammutusjärjestelmän valmistajan sivuilta sen järjestelmän asennusohjeen ja tarkisti, että meneekö ne kaikki putket just niin kuin siinä. Oikeesti? Joo, asennusohjeessa on. Oho. Sitten ne olisi halunnut, että se turvatankki otetaan pois sieltä niin kuin kotelosta ja nostetaan, että ne näkee siitäkin ne kaikki. Ja siis se kesti kauan ja se oli stressaavaa. No kyllä. Joo. Mutta lopulta sain ajaa. No siis toi kuulostaa hyvä, mutta siis toi kuulostaa ihan samalta, mitä tuolla sektorallissa oli. Siis se kesti kans sen 1,5 tuntia. Joo. Ja siellä katsottiin kyllä ihan kaikki, piti just ottaa kaikki panssarit pois. Ja ajovarustetsekki oli semmoinen, että Ollillahan ei mennyt toi Hanssi läpi sen takia, kun siitä, se oli siis muuten ihan ok kaikki, niin siitä hologrammista puuttu pieni reuna. Siitä tarrasta. Sitä tarrasta puuttu pieni reuna, niin se ei sitten ollut heidän näkemyksensä mukaan turvallinen. Joo. Niin, Joo. no joo. Mutta siis, no joo, Niin. totta kai siis turvallisuus on niinku, No, joo, mutta siis tärkeintä, eihän se nyt mutta jos siitä oikeasti- tarrasta niin. puuttuu pieni pala, Joo. niin en mä nyt usko, että se Niin se voi ei käynyt. miten Ne se voi vaikuttaa. ne otti sen sinne sitten kaniin ja sen sai sitten vasta viimeisenä päivänä Häh? hakea pois. Joo. Mä ajattelin, että ne sanoo silleen, että ensi kerralla sitten tämä tarra pitää olla. Mutta siis ne otti sen. Sen ne piti ajaa jollain toisella hanssilla. Joo. Kyllä. Okei. Sitten kartturiin penkkiin piti siirtää 3 senttiä johonkin päin ja siis ihan se oli. Okei, se mutta oli ralli aika on massiivinen. hengenvaarallista, niin Joo. sinänsä mä ymmärrän. Joo, ja kyllähän sen pitää ollakin tarkkaa, mutta sitten tommoset ehkä menee vähän niin kuin lillukan varsiin, mutta ymmärrän kyllä, että se on korkein taso, missä rallia ajetaan. Niin. No toki onhan kaikki moottoriurheilu varmaan hengenvaarallista, mutta siis tietysti niin kuin ne tekee arvokasta työtä, että ne katsastaa ja on tarkkoja ja välittää meidän turvallisuudesta, mutta välillä mä mietin. Niin, kyllä siis se on oikeasti arvokasta työtä ja sekin on siis talkootyötä. Tai no ei nyt varmasti tuommoisessa sektorallissa, mutta noin niin kuin tämmöisissä normaalissa ralleissa, että sinänsä niin kuin pitää myös arvostaa, että joku tekee sitä niin kuin vapaa-ajallaan, mutta on myös sanottava, että kyllä ne joskus aika pihalla niistä säännöistä on. Joo, ja sitten esimerkiksi kun rifting-kisoissa mitataan autojen desibelit, ja mun autosta nyt, mitä tänä vuonna on mitattu, 7 kisaa varmaan, niin autolle ei ole tehty yhtään mitään muutoksia, mutta se lukema vaihtelee aina, ja se vaihteluväli on siis melkein 20 desibeliä. Okei, niin. Niin siitä tulee vähän semmoinen, että
ok. Niin, ja samoin kuin noi puntarit. Mitä, mä en tiedä, punnitaanko teillä autoja, mutta siis jossain rallissa ja sprintissä, niin ne puntarithan näyttää ihan mitä sattuu. Vaikka sä menisit niinku oikeasti menisit suoraan siihen uudestaan niin se näyttää eri. Joo. Että mietin vaan, että voiko sellaisten puntareiden niin kuin perusteella tehdä tavallaan johtopäätöksiä. Mielestäni ei. Että kyllä ne pitäisi olla sitten oikeasti kalibroituja, ne pitäisi olla semmoiset, että niihin voi luottaa. Niin, kyllä. Ja sitten monestihan näkee, että ne puntarit on jossain heinäpellolla sille jonkun mutapaakun niin, päällä. joo, ihan epätasaisella alustalla. Niin. No, Teresa. Krisse. Mä oon kuullut vähän huhuja, että sä oot ostanut kilpa-auton. Joo, kyllä. Siis näinkin pääsi käymään tässä nyt vahingossa. Miten voi käydä? Noin ihana vahinko. No, Tää ei ole vahinko raskausta, vahinko kilpa-auto. Kyllä. No mähän olin vähän niin kuin silleen salaa mielessäni miettinyt, että olisi kiva, kun olisi joku semmoinen oikeasti harrasteauto, että tämä Skoda on ihana, upea auto, mutta se ei ole niin kuin sillai minulle harrasteauto, että se on, kun tällä lähtee johonkin, niin se on aina semmoinen operaatio ja pitää olla just niin kuin tilata pensat ja kaikkea, tiedätkö? Se on semmoista niin kuin kuitenkin tavallaan vakavaa. Ja kun mä kuitenkin haluaisin löytää nyt itselleni oikeasti semmoisen niin kuin ajamisen ilon. Semmoisen, että mun ei tarvitsisi niin kuin ressata itteeni kuoliaaksi niin, että mulla on niin kuin koko mun omaisuus kiinni siinä autossa. Tai että, tiedätkö, että mä haluaisin semmoinen auto, mikä ei haittaa, vaikka se seisoisi mulla 2 vuotta täällä tallissa, jos mua ei vaikka huvita ajaa. Niin, mutta kyllä. jos mua huvittaa ajaa, niin mä voin lähteä sillä vaikka tuohon johonkin Sä olisit tarvinnut höntsä drifting-auton. Mä en ymmärrä, miksi et sä sanonut mulle etukäteen, että sä aiot ostaa kilpa-auton, niin mä olisin voinut ylipuhua sut ostamaan drifting-auton. No kun en mä ja sitten me oltaisiin voitu yhdessä ajaa tuolla tandemia ja uskallettu olla toistemme lähellä. No niin, mutta kun tää tuli mulle, mä olin vähän niin kuin salaa mielessäni miettinyt tätä, mutta tää tuli niin kuin sillä ja puun takaa sitten oltiin yhdellä ystäväpariskunnalla yksi viikonloppu, ainoa viikonloppu, mikä tänä kesänä on ollut vapaana meillä, niin kato, heti pääsi niin paljon latautumaan autourheilusta, että sitten tulin ostaneeksi sellaisen Polon. 1.4 Trophy-Polon. Okei. Joo, se ei ole meillä nyt täällä kotona vielä. Ei olla siis päästy edes hakemaan sitä vielä. Oletko sä ajanut sillä? En mä ois nähnyt sitä vielä. Me ollaan kyllä tosi erilaisia joissain asioissa. Niin. Mutta toki silloin, kun mä ostin mega rifting-auton, en mäkään voinutkaan ajaa. Niin. Mutta okei, no ajat sä sillä, milloin sä ajat sillä kilpaa? En mä tiedä. Mutta siis mä nyt haluan, me haetaan se nyt, kun tästä Jyväskylän ralleista on nyt selvitty, niin nyt sitten lähdetään sitä tässä joku päivä hakee ja sitten mä haluan vaan nyt mennä ajaan sillä johonkin ihan vaan siis niinku testiä, että mä haluan nyt vaan ajaa silleen, että mulla on hyvä fiilis, että mun ei tarvitse ressata mistään, mun ei tarvitse miettiä mitään niinku tulospaineita eikä mitään, vaan mä haluan päästä vaan ajaa Joo. Mutta semmonen hankinta nyt sitten tähän ja odotan kyllä innolla, mutta kyllä mä sillä, katsotaan nyt menenkö mä tänä kesänä ajaan vielä jonkun rallin, mulla on tuossa pikkusen työkiireitä, tulee ensi kuulle lähden Amerikkaan työmatkalle, niin katsotaan, että eikö mä ajaa rallia sillä, mutta ainakin nyt menen ajamaan jotakin ja nautin. Hyvä. Niin pitääkin. No miten sitten, kun sä meet ajamaan, niin jännittää? Mutta lähteekö se jännitys heti, kun pääsee ekan kerran ajaa vai onko se niin kuin koko päivä? Kyllä se lähtee. Kyllä se, niin kuin se semmoinen suurin tavallaan, se semmoinen tärinä ja huono olo, niin se lähtee. Mutta sitten jää semmoinen, niin kuin, ainakin just sprintissä, niin jää semmoinen, niin kuin, mikä se on, se positiivinen semmoinen, niin, semmoinen vähän niin kuin sen värinä, tai semmoinen. Mutta se on niin kuin, yleensä niin kuin hyvä. Mutta se semmoinen niin kuin, paniikki jää kyllä se ihan ekaan. Tavallaan sitten, kun pääsee sitten viivalta liikkeelle. Joo, mulla on kyllä sama, että just se on ehkä niinku pahinta tuossa odottelussa, että jos sitä odottelua on niin pitkään, niin sä oot koko ajan siinä jännityksessä ja huonossa olossa, ja sitten kun sä pääset ajaan, niin sitten on sellainen, että mitä mä nyt tässä jännitän. Että kyllä se heti kun sä pääset, ja varsinkin sitten kun pääsit viivasta liikkeelle, niin sittenhän se on 40 ihanaa sekuntia, ei tarvitse ajatella mitään. Niinpä, kyllä. Mutta se on muuten lähtöviivalla, kun on, niin se on jännä tilanne, jos se lähtö pistetään niin kuin poikki. Että tulee vaikka punainen lippu, että joku on ajanut pihalle tai näin. Niin vitsi se on jännää, kun sä oot siinä seuraavana.
Ja sä et se on tiedä, ihan, mitä siellä... Niin, että mä en tiedä, missä se on. Ja, ja onko se, että mitä on niinku tapahtunut ja onko se mennyt huonoksi. Ja siis se on ihan hirveetä. Joo. Koska sitten siinä tulee aina sellainen, missähän paikassa se on mennyt, mikä siellä on niin semmoinen paha paikka. Ja... Joo, toihan voi vaikuttaa aika paljonkin siihen seuraavan kuskin niin kuin ajamiseen. Jep. Joo, no meillähän on vaan sitten just, että jos jollain on hajonnut jotain ja sitten spotteri sanoo, niin kuin nytkin oli sillä että just ennen kuin mä olin menossa seuraavaan niin kuin reenivetoon silloin, oli nyt mikä päivä oli, mutta kuitenkin, niin sitten spotteri sanoo radioon, että joo, että täällä on nyt öljyt radalla, että sitä on tuossa ajolinjalla ja sitä on täältä klipiltä tonne klipille. Niin. Ja sitten, niin se oli varmaan kaavio, mutta kuitenkin. Niin sitten niin kun sä yrität, että laittako ne se imeytysainetta ja harjasko ne sen kunnolla ja näyttääkö se liukkaalta. niin kuin, Joo, että, niin se on vähän vaikea, arvioida kyllä siinä spotterinkin. Sillä se näyttää noin 18% liukkaammalta kuin just niin. Joo. Että on vaikea. Oh. Mutta joo, rallista on kyllä vielä pahempi. Oh. Mitä tehän ette pysty itse määrittelemään, koska te menette siihen viivalle? Niin kuin mitenkään. Teidän on pakko mennä. Joo. Kun meillähän on sillä että sut laitetaan sinne burnisboksiin, ja sitten kun sä oot itse lämmittänyt renkaat, sä menet siihen viivalle. Joo. Niin mä ainakin siis, no mun ei varmaan kannattaisi sanoa tätä ääneen, mutta mä välillä niin kuin vetkuttelen. Kun sittenhän meillä on tietty aika niin kuin siitä, kun sun pitää mennä, niin sitten se kello käy, että sun viimeistään pitää mennä. Okay. Mutta mä vihaan mennä siihen tosi aikaisin ja joutuu odottamaan siinä kauan. Se on kamalaa. Niin sit mä niinku oon siinä burnisboksissa ja jos mä näen, että kun se edeltävä tulee maaliin, tai niinku, että jos mä jostain muusta asiasta voin päätellä, että kauan kun mun pitää vielä odottaa, niin mä kyllä, niinku, vaikka renkaat olisi lämpimät, niin mä saatan vaan ajaa jonkun ringin niinku siinä, enkä mene, koska se tuntuu paljon helpommalta odottaa siellä burnisboksissa, kuin odottaa siinä viivalla. En tiedä miksi. Joo, siis samaistun tohon, mutta mulla on ainakin niinku se, että jos menee siihen viivalle ja sitten vaikka laitettaisiin vaikka lähdön keskeytys ja sitten kun mä oon siinä niinku jo ykkönen päällä siinä, niin sitten mä niinku kytkin jo pohjassa ja sitten se menee poikki. Niin sitten aina se, että okei, no nyt mun pitää ottaa niinku vaihde pois päältä. Ja sitten aina se ressi, meneekö se ykkönen päälle? Koska sitten välillä joutuu vähän nostamaan sitä kytkimellä, että se niinku klapsahtaa sinne. Että mitä jos se ei mene? Niin. Ja sitten kun mä niinku yritän sitä laittaa, nostaa vähän kytkintä, mitä jos se vähän menee eteenpäin. Ja siitä tulee se vilppi. Tämä on se, mikä mua jännittää aina. Niin, mähän en tollaisia osannut silloin tässä mun ainokaisessa rallissa, kun mä... Nytkö? Milloin? Mene. Joo. Mutta tuosta rallista muuten tuli nyt mieleen, että sun täytyy kyllä tulla se mun poolon kyytiin. Se on pakko olla hauskaa. Mä tuun. Oikeasti se on semmoinen pieni pompan nappi se auto. Se on oikeasti niin sympaattinen, että siis mulla varmaan muodostuu kyllä siihen joku tunne sille, koska se näyttää niin söpöltä. Se oli aika söpö, kun sä laitat sen kuvan. Eikö se ole aika kisakireen näköinen? Oli. Mutta nyt meidän pitää myös tässä ihan lähiaikoina laittaa sinne mun ihanaan kilpa-autoon se apparin penkki, että sä voit tulla mun kyytiin. Niin, ja mitäs mä sain synttärilahjaksi? Sä pääset Riftingin Akatemian autolla ajamaan. Joo, kyllä. Siitä tulee Kiitos siistiä. siitä puolisolleni. Kyllä. Hän on viisas mies. Hän on kyllä. Se oli mielenterveysteko, niin kuin mä tiedän nyt etukäteen, että sulla tulee olemaan hauskaa. Noniin, hyvä. Mua vähän jänskättää, koska kun tosiaan mä kokeilin simussa sitä ja se oli niin vaikeeta, niin mä toivon, että se perstuntuma vähän auttaisi. Auttaa tosi paljon. Joo. Tosi paljon. Joo, mutta tämmöisiä ajatuksia tällä kertaa. Jos siellä on autourheilijoita linjoilla, niin kommentoikaa, että pystyttekö samaistumaan näihin. Vai ollaanko me vaan niin kuin? Ollaanko me vaan. Ja niin kuin mä haluaisin tietää, että just tämä, kun sanotaan aina, että no se on sitä motorsporttia, että kun sulla vaikka räjähtää moottori tai perä tai mitä vaan hajoaa siitä autosta, niin aina sanotaan, että no se on sitä motorsporttia. Ja niin kuin, että ikään kuin sulla ei olisi oikeus ns. Valittaa tai niin kuin olla mitenkään pettynyt tai surullinen, koska se niin kuin kuuluu asiaan. Niinpä, niin mä haluaisin tietää, että onko joku moottoriurheilija, joka saa lohtua siitä,
kun toinen tulee sanoa, että no se on sitä motorsporttia. Joo. Koska mä välillä mietin, että tarkoittaako noin niinku hyvää vai onko toi vaan puhasta vittuilua, että Joo, se ei kyllä lohduta. ei yhtään sitten. Ei, Se ärsyttää. se ärsyttää. Niin mä haluaisin tietää, että onko joku, jota se niinku lohduttaa. Joo, kertokaa. Kertokaa meille. Joo. Mutta tämä oli nyt harvinaisen tämmöinen lähestulkoon live-jakso, jos me saadaan tämä nyt huomenna tiistaina jo julkaistua, niin näin tavallaan nopealla syklillä me ei olla kyllä koskaan julkaistu. Ja Jep. mikäli tämä ulos saadaan, niin kiitos siitä meidän editoijalle, joka varmaan yötä myöten tätä nyt. Tätä editoi. Joo. Mutta joo, on ollut vähän kiireistä kisoja kisojen perään ja molemmilla paljon kaikkea, mutta kaikesta ollaan selvitty ja tässä ollaan ja sama laulu jatkuu tästä eteenpäin. Joo, pyritään tästä nyt sitten taas laittaa jaksoa, ihan tämmöisiä normimittaisia jaksoja nyt sitten taas tulille. Ja jossain vaiheessa meillä tulee myös vieras, yksi toinen vetomuija tänne. Niin, kyllä. Mutta ei paljasteta ihan ei paljasteta. Mutta joo, sitä ennen niin vetoja. Vetoja.